Jamen er nej. Laureate en vuosien, soin kysyäkseen. Kerrät täski jengi kasaan, ei olla nähty pitkään aikaan. Ja muistatko sen bemarin, äijällä on se vieläkin. Miks se mentäis sillä kaupunkiin, tehtäis kaikki niin kuin ennen. Ja niin istun uudelleen penkkiin vanhan BMW:n. Mika ajaa tietenkin, se on sen faijan auto. Mika meistä hiljaisin, Lauri taas kova äänisin. Rami kantakirja maanikko, minä joukon romantikko. Mika on faijan BMW:n, pyörä pyörii uudelleen. Se vielä kerran kuljettaa. Fajan BMW:n, pyörä pyörii uudelleen. Vaikka on kaikki kohdallaan, ei mikään ole ennallaan. Viimeksi kun tavattiin, Ramin kanssa kovaa tapettiin. Nyt se mua selkään läimäyttää, on asta nähdä vanhaa ystävää. Mika hiljainen on edelleen, muu kertoo, että saanut vaikuttaa, mutta kukaan ei kysy suoraan. Lauri on nyt liikemies, tekee miljoonia, kuka ties. Ei ennen juonut tippaakaan, nyt ekana meistä samalta. Ja kiroo paskaa elämää, sanoo ettei jaksais yrittää. Ja kaikki ovat hiljaa, harvinaisen hiljaa. Mika on faijan BMW:n, pyörä pyörii uudelleen. Se vielä kerran kuljettaa vanhan jengen juhlimaan. Mika on faijan BMW:n, pyörä pyörii uudelleen. Vaikka on kaikki kohdallaan, ei mikään ole ennallaan. Onks Puumalassa tänään kaikki kohdallaan? Tää teidän vastaus jätti semmosen pienen epäilyksen siemenen vielä itämään vanhan Kelastisen sydämeen. Onkohan Puumalassa sittenkään kaikki kohdallaan? Ja mä kysyn teiltä uudestaan. Onko Puumalassa tänään kaikki kohdallaan? Asia selvä. Tismalleen, mä oon samaa mieltä. Jatketaan tarinaa. Kyllähän me hauskaa pidettiin. Kaikki vanhat mestat kierrettiin. Monia vaan ei ole enää. Musarikin kasvaa heinää. Ilta arvoisensa päätöksen sai, kun Rami iski huonon naisen. Toistemme perään huudeltiin. Tämä täytyy tehdä uudelleen. Viikko tästä eteenpäin. Ja Mikan kaupungilla näin. Kyyneleitä silmissään. Sanoi Lauri hengen itseltään. Se eilen löydettiin, kuolleena Lauri löydettiin, ei viestiin.